Hei! Oikein paljon tervetuloa tämän kertaiseen videon pariin. Tässä testaillaan nyt vähän näitä ohjelmistoja, eli täällä on tämä meidän todella laiskaksi heittäytynyt kissa, mikä vaan rytväilee ja makailee ison konnan päällä. Viettää eläkepäiviään lämpöisessä tuvassa, kun ulkona tuolla kova talvi vaan tuiskuttaa lunta ja pakkasta ja jäätä vaan ihmisten ja kissojen sun muiden eläinten päälle. Mutta niin, tosiaan. Testaillaan vähän tätä palvelua, että kuinka tämä toimii. Ensimmäinen kerta tämän palvelun käyttöä minulla noin 34-43 minuuttia takana vasta, että ihan uusi asiakas olen ja kuvataan tänne YouTubeenkin nyt yksi video. Mulla on nyt on tarkoituksena tästä tosiaan alkaa käyttämään tätä palvelua lähetyksien videostriiminä, koska vanha palvelu on umpeutunut, niin tätä uutta palvelua sitten vanhan tilalla ja sitä alkaa käyttämään sitten siellä videostriimissä ja Masaradion kotisivultahan sitä pystyy videostriimin kautta sitten, kun lähetyksiä on, eli nyt seuraavana helmikuunahan lähetyksiä tulee, niin sitten tsekkailemaan. Ja tosiaan opettelua vaatii ja pientä testiä, että tämä toimisi jotenkin, mutta kun tämä saadaan kuntoon, niin eiköhän se sitten siitä lähde rullautumaan pikkuhiljaa. Että lisää vaan kameroita ja muita. Tämähän nyt on kuvattu vaan tämmöisellä yhdellä kannettavalla koneella. Tämä nyt ei mikään ihmeellinen video ole, mutta sinne YouTubeen voidaan sitten tälläkin saada tämmöisiä kotipäivityksiä jaettua, että tämä meidän Rötvön kanssa täällä kuvattua näitä kissavideoita täällä, kurnuvideoita, tämmöistä menoa sekä meininkiä. Kiitoksia tästä katsomisesta ja palataan kenties tämmöisten videoiden parissa myös jatkossakin.